Keski-Uudenmaan valinnanvapauskokeilussa kokeillaan valinnanvapauden toteutumista kahden asiakasryhmän kanssa. Satunnaisesti vastaanottopalveluja käyttävät asiakkaat, niin hoitaja kuin lääkärin vastaanottoja käyttävät asiakkaat. Ja toinen ryhmä on paljon monipuolisia palveluja käyttävät asiakkaat, joiden kohdalla kokeillaan henkilökohtaista budjetointia. No ensinnäkin se asiakasryhmä, joka käyttää vastaanottopalveluja, joiden kohdalla kokeillaan palveluseteliä, niin siinä kokeillaan asiakkaiden palvelujen saatavuutta. Pääsevätkö asiakkaat paremmin hoitaja- tai lääkäripalvelujen pariin? Ja sitten se henkilökohtaisen budjetoinnin asiakasryhmä, heidän kohdallaan kokeillaan räätälöityjä palvelukokonaisuuksia, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että ammattilainen ei valitse asiakkaan puolesta, minkälaisista eri palveluista koostuu se hänen tarpeisiinsa parhaiten vastaava kokonaisuus, vaan asiakas itse päättää, miten hänen tarpeisiinsa vastaavat palvelut tulisi valikoida. Kokeilun aikana arvioidaan ensinnäkin kustannuksia. Onko valinnanvapaudella vaikutuksia kustannuksiin joko nostain tai hilliten? Tavoite toki on, että päästään pienempiin kustannuksiin. Palvelun laatu on toinen asia, jota seurataan aktiivisesti, mitä vaikuttaa palvelun laatuun asiakkaalla valinnanvapaus. Kolmas asia on, onkin sitten hankalampi, se on asiakkaan ja potilaan hoidon vaikuttavuus. Ja niitä mittareita toki mietitään, mutta on mielenkiintoista nähdä, pystytäänkö sitä vaikuttavuutta todentamaan millään tavalla. Erittäin merkittäviä asioita on se, että seurata, miten asiakas valinnan tekee. Kun valinnanvapaus astuu voimaan, niin miten asiakkaat valitsevat? Ja sitten toisaalta, mitä se valinnanvapaus sinänsä vaikuttaa palvelun tuottajiin ja heidän käyttäytymiseensä. Eli käytännössä voi sanoa, että keski maalla on onni, niin, että, että kaikkea sitä voidaan kokeilla ennen kuin lainsäädäntö astuu voimaan ja arki astuu toteen.